Hyvää viikkoa, se on aamu niin. Koittakaas ne edes. Moro. Ai niin, mä unohdin, että askana ei saa peläyttää ereen, kun se murattaa heti. Täällä on kuuma. Hottis, baby. Seitsemäs päivä reissua. Se on kovaa välyä. Nyt ei. Matka jatkuu taas. Tarantantaa. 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 Semmonen korppu on se. Tää vai? Niin. Kolmas linja. Meneekö tää sen? Ei mä tiedä. Se on mitään. Saavuttiin kuin saavuttiinkin odottamaan meidän lauttaa kohti korppoota. Tästä tulee pisin lauttareissi tällä reissulla. Kyllä. Tästä se merimatka sitten alkaa. Kohta. Nyt tehdään historiaa, viedään Affen ensi kertaa pois Affenanmaalta. Pelottaa. Kyllä. Kauan tämä matka kestää? Vitos liian kauan. 5 tuntia. Löysä 5 tuntia vai? Löysä 5 tuntia. Mennätkö ottaa lepi? Kauhea nälkä, mutta kun jos se herää, niin sit toi korpeaa koko ajan. Pakko huilla. Ymmärrän. Viisi tuntia merimatkaa takana. Woo! Korppoo. Woo! Sanon mäkin. Ujee, 5 tuntia merimatkaa takana. Mitä hakkeli nyt takaa tapahtuu? Lossilla. Kohti Houtskari. Houtskaria mennään kohti. Woo! Yes, niches! Olisiko se tässä? Ei se kyllä tässä ole. Mennäänkö ton päähän? Miltä nyt Affen tuntuu, kun ei ole enää Affenanmaalla? Pelottaa. Ihan perkeleestä. Tiedätkö sä, mihin me ollaan menossa? Uvialle. Oikein. Saavuttiin Houtskariin. Nyt vähän pyöräillään. Ja katsotaan, mihin me päädytään. Lähetäänkö? No lähetään pyöräilemään. Ku ei ole vielä paljon edes pyöräilty tällä reisuulla. No niin. Kyllä juu. Jumalauta, niin kain. Ette ikinä arva. No hups heijaa, mut multa hajoskin takarengas oikein räjähtämällä, mut ei oo hauskaa, pojat. Kyllä se silti ihan hyvin tuntuu pyörivä. Kyllä se vielä naurattaa. Hyvin se pyöri. Joo, toimii. Kuhan ei monta 100 kilometriä tarvitsisi enää ajaa. Tää mennään suhteellisen hyvä perseelle.
Mosola, leirintä, Mossola, meidän leirintä. Vittu oikein ärsyttää kyllä. Se oikein vituttaa toi satana. Tuu justiin puoleen mihin istutaan. Sauvaa voi mun vittu. Mitä vittu järkyy? Oli kyllä hyvä idea, mä taitan mä vittu, että tulee matkaa. Joo niin ole. Loistavaa itse. Seitsemäs päivä. Kuntapallo. Nyt. Joo. Missä sun fucking latsas on? Tossa. Se on mitä tekee, niin tuntuu, että se niinku kiihottaa sikä mokupussin niinku säkittäminen ja kaikki. Niinku. Tuttu tunne. Tää liike. Huomenta. Kyhdeksäs päivä reissua muuten. Kuimennes? Kahdeksas. Viimeinen. Ehkä. Parempi saatana ois olla. Just sanoo jollekin, että kyselee sitä kyytiä pikkuhiljaa. Kyllä juu. Pistää kämppi kasaan ja lähdetään polkemaan. Eikö itse asiassa, joo. Niin, kyllä. Ja voisiko olla niinku parempaa aamu oikeesti? Aurinko paistaa. Vitusti mäkäräisiä. Joo, vitusti mäkäräisiä. Frendei. Niinku makaroni ja vitu niinku fressejä perunat. Joo. Joo, aamupala ja puhjennu takarengas. No on vasta jotain pientä siellä. Ei oo niinku yhtään parempaa aamu ollu elämässä. Tulepa vittu yhä perunat tois. Liisteriks, se on jees. Joo, aamun ala. Sieltä vaan lähtee turpaa sitten. Jatketaan taas sitten matkaa. En oo jaksa odottaa enää. Se menee kauhean lujaa. Ui. Täydellistä. Ihanaa. Mahtavaa. Persettä hivelevää. Ensimmäinen fucking lautta, mihin maksaa mennä fillarilla. Nyt loppu järki tästä hommasta. Nyt ollaan taas satana Suomessa, totta kai kaikki maksaa. Täällä on raha. Täällä ei oo rahaa siis. 15 senttiä. Huhhuh. Oi jää, siellä on raha. Tätä. Aikuisen arvo, tämmö. Sitten kolkupyöräsi. Tarvitsis me oikeesti maksaa niinku aikuisen hinta ja sitten vielä fillari hinta? Ei vittu. Voi vittu, jos tuolla satana kusi päähän maksaakin, niin kyllä se pitää olla ilmaiset satana tarjoilu. Tääkö tää flippaa? Joo. Niin se pitää. Tähän mennessä mennyt jollain satana satan lautalla, vittu mikään maksanut mitään. Sanoin satana suoraan vaan, että hei jo.
Tässä teille vielä yksi matkavinkki te rahatta matkustajat. Mikäli olette tupakkamiehiä ja ei ole rahaa, kyllä kannattaa suosia toppatupakkaa. Ja sitten ei tarvitse ostaa muuta kuin venttejä, koska filterin pystyy tekemään ihan hyvin paperista tai pahvista rullaamalla. Kyllä, aivan yksinkertaista. Ja suodattaa kaikki paskat aineet niin kuin normaalikin filteri. Ai ei. Melkeästi. Tää ei vaan kuvaa vittu, ei tästä ole mitään tästä mun kääntämisestä näin aamusta. Joka välillä oli puhuttu. Kyllä. Tää on ihkaa uus tupakka. Jees. Ja hyvin paljon korpeaa on seuraava kaksi väliä. Tää asti joka ikinä lautta ilmanen. Nyt on tämmönen kulliluikaus. Ja maksaa niimaa. Toi pyörii vaan. Siitä. Koeajon aika. Tää laika on niin huono. Ensimmäinen lautta, joka maksoi fillarin kanssa. Voi perse. Olis syyt on vittu elämä. Paras vittu lauttamatka. Vittu 7 €. Ei teillä kotona Ahvenanmaassa tämmöstä ole. Ei, se on kaik vittu ilmasta. Ja pyöräily jatkuu. Joo. Tää uusi rengas on paljon parempi kuin vanha. Ei tullu lainkaan enää tyhjällä. Ja se on tärkeä, että se on räyhä näkö. Se niin luja. Jotakin mä luottan. Ollaan virityksessä. Selvittiin viimeiselle lautalle. Mikäs tää paikan nimi onkaan? Kanvik. Kanvik. Annakko vettä? Elä sinne nyt enää mees, kun et kerkiä. Pullo, saako näin ojentaa? Kuka päätöksellä? Pistää vaikka tohon. No niin. Nyt sitten mietitte syvällisesti. Ai saa, kiitos. Kiitos.
Ja kiitos kaikille. Kiitoksia. Ja rahaa tulee. Täällä herroiksi. Raha tulee, ei vaan voi estää. Voisiko niinku viimeinen lauttaretki lähtee paremmin käyntiin? Ei. Ei todella. Ei, mutta onko lauttahan vielä? Kiitti, kun tuli takemaan taas ihme hippiin. Kiitos. Tänne kiitos. Tulosta. Jes, autokyyti alkaa. Vähän häiritä. Se on jämpi. Se oli tässä. Se oli siinä, kotiin. Mennään. Paska reissu, mut tuli tehty. Vettä tulikin oikein. Siinä se nyt oli. Ja sä, joka luulit, ettei voi matkustaa ilman rahaa, toivottavasti nyt opet, että voi matkustaa ilman rahaa. Melkein menee vaan niinku jotain näin paljon. Mut jos ois semmonen tyyppi, että vois pitää hauskaa ilman viinaa, jos mennyt vaan näin paljon. Eli mitä tästä opimme? Ei yhtään mitään. Kyllä. Paskareissu 4 oli siinä. 5 tulossa. Kiitän. Ei muuta kuin ensi kertaa, nyt lähtee tää. Ei lähdekään. Mä lähden kotiin. Hups! Näistä vessaa. Mihin on? No paskan ton niinku ohi pyty sieltä tai jotain. Jos mä istun pytyrenkaalle paskana, niin mä saan housuilleni paskaa.